Terve vaan kaikki. Täällä taas MC Tanel ja Minecraft-pelaaja. Ja ajattelin, kun oli sittenkin aikaa tehdä video, joten ajattelin tehdä nytten videon tästä taas kerran Minecraft Skywarsista, mutta tällä kertaa Vortex PvP:ssä. Ei olla enää Frame PvP:ssä. Katsottiin, että olikin aikaa ja päästiin peliin. Tai siis päästiin tekemään videota, anteeksi. Joten olette nyt varmaan iloisia, että saatte nähdä uuden videon tänään. Mutta sori vaan, nyt ei päästä pelaa toisen tyypin kanssa. Kukaan ei nyt vaan päässyt pelaamaan paikalle. Mutta me nyt pelataan yksin. Ja sitä seuraavasta pelistä ei Skywars, vaan Survival Games. Sitä katsotaan huomenna, jos sitä voitaisiin pelata. Siitä voisi tehdä nytten videon, alkaa Survival Gamesista tekemään videota. Eli Survival Gamesista tulee nyt huomenna ensimmäinen video. Aha, mulla on asetta. Joo. Me kai rakennetaan tonne suuntaan taloa. Ei taloa, siis siltaa. Ai ei. No, joo, aivan sama. Oli vaan ensimmäinen peli vasta ensimmäinen peli. Mutta lähdemme nyt varmaan peliin uudestaan. Sienimappi. Tästä mä saan aika usein enderpearleja tässä Venäjästä. Mutta siis tosiaan huomenna tulee ensimmäinen video Survival Gamesista. En tiedä kuvaanko jonkun toisen tyypin kanssa, mutta katsotaan sitä, jos joku toinen tyyppi voisi tulla siihen kanssa mukaan. Mutta siis servona on Mineplex. Sinne voi sitten tulla. Sekin pelailemaan. Tarkoitan sitä, että se on hyvä servu. Pelata siis Survival Gamesia. Joo. Mä en tiedä yhtään mitä ai saakeli. Perhana. Herra Jumala. Ha! Lol. Ui. Jaa, sinne meni mun kaikki. Sinä kuolet nyt! Blaze armori. Jos sulla nyt onkin, niin joo, jos joku nyt yrittää bobata. Oho. Halleluja! Ei! Huonosti meni. Ei mennyt hyvin. Ei yhtään hyvin. Meni se on. Eli joo. Mutta siis tuun elämäni aikana tai YouTube-urani aikana tekemään, tai tässä lähipäivinä oikeastaan, ei nyt sanota YouTube-urani aikana tai no silloinkin, niin tulen tekemään sitten en pelkästään Survival Gamesia, enkä tää itse sanottua Skywarsia, joo se pitäisi. 14 arvia perhana. Tapetaan toi hetki. Kuole. Jos sinä. Facepalm. Niin molemmat taisi kuolka. Mene varmaan keskelle. En välttämättä. Mä oon tiputtaa ton alas. Ei perhana.
Mikä toi 6 juttu on? Toi on. Kuoliks se? Joo. Kuoliko? Kuoliko se jätkä? Hetkonen. Nyt mä en kyllä yhtään tiedä, missä se toinen jätkä on. Tää on ihan kumpikujalla. Onko se tässä? Missä se on? Mä en tiedä. Siis tossa sen piti ainakin olla. Se ei oo enää. Tässä saadaan koltaisia omenoita. Lisää nuoli. Jos se nyt voisi jostain syystä. Missä se on? Ihan oikeesti. Ja kai se on ollut vaan se näkymätön heevo, joka nyt on täällä munkaan. En tiedä yhtään. Olisiko parempaa miakkaa? On. 10 arroviista. Tästä ei ollut. Tässä on vaan 12. Hei! Jäbää! Ai se on tossa! Ai! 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 Just. Mulla oli vähän heikot armorit. Ai! Ai! Jos mä nyt saisin Enderpearlin, please. Tässä on hyvä taktiikka. Mennä keskelle. Sieltä menet taloon. Ja sieltä... Yes, Enderpearli. Yes. Ja sieltä mennään sneakkiin. Siis. Joo, täällä on. Niin on teille hyvä taktiikka. Niin kuin näin. Ai siellä onkin jo yksi jätkä. Mitä? Mä kuolin. Miten sinne tuli jo tosta noin vaan jätkä? On se 8 minuuttia kuvattu. Joo, 8. Pitää katsoa tuota kelloa vähän. Miten siellä keskellä oli jo jätkä? Kyllä se taisi olla Enderpearl. Mulla on jo 3 Enderpearlia. Tää keskellä. Tosta. No niin. Mä en vielä mene keskelle. Kennistä akku loppu. Kohta. No nyt tuli diamond kamaa. Ei, älä. Mulla on vähän parempaa. No niin. Saan tuo käyttöön. Saan tuolla. Tästä. Tosta. No mennään keskelle. Hei. Terve. Mä oon keskellä. Sopat ei varmaan vaikuta tosiaan. Oi, mitä? OP-apple. Aha. Nyt chestplate, kiitos jostain. Isku Bovi. Kiitos. Chestplate. Parempaa. Kiitos. Vielä chestplate. Kiitos. No niin. Diamond miakka. Ha. Minne sä nyt menet? Hyppäsit alas. Joo. Ihan järkevä päätös sulta. Yes. Sitten mennään tästä ylöspäin, jos siellä ei... Mä olin niin lähellä tippua lavaa. Yes.
Tää yksi tämmönen. Ja sit otetaan täältä. Jes, jos täkkiarvet. Ja mun iskumovil. Oi! Ja... Okei. Kulkee. Onks toi pyrä? On. Just. Mä otan toimesta. Mä oon pari kertaa missannut tän chestin. Jes! Toiset enderpearlit. Tai no yksi enderpearli. Enderpearli. Ok, no niin, nyt tuli armoria. Siis ihan hyvin. Kiitos. Ennen mä oon saanut tässä erossa ihan surkeeta. Ihan kun ois oikeessa skybers.comissa. En halua painaa kuuta. Ei oo kuuta. Tuo right clickia. Mä vaan. Jes, kiitos. Missä ne on ne mun arvit? En mä huomannut noita. Noniin, se on siinä. Noniin, lähdetään keskellä nopeesti tai joku on jo siellä. Jos nyt joku on siellä keskellä, niin mä luulen. Kiitos! Kukaan nyt ei ainakaan täällä ole. Näytä olevan. Tää on se muuten sama mappi. Ja kiitos housuista ja diamond housuista. Onko? Sinä et syöt Miten tosta mä kuolin? Miten mä tosta kuolin? En tiedä. Ei, siis... En tiedä. I don't know. Niinpä. Ori, nyt tuli diamond kamaa taas. Mutta ei... Koska ensimmäisestä chestistä löytynyt mitään enderpearlia. Onko tässä edes toista chestiä? Ei ollut. Eikö? Ei ihan oikeesti. Eikö? Ahaa. Just. Joo oikeesti. Nyt tuli vähän laiskaa kamaa. Tää nyt varmuuden vuoksi. Tää on shift tässä, hyvä. No niin, nyt mennään nopeasti keski. Koska mä en halua missata keskipaikkaa. Lähdetään nopeasti. Täällä oli aika vähän. Oi. Jos jollain on täällä nyt jo... Kukaan ei oo täällä. Kun mä haluan ottaa tän chestin eka tästä. Pas. Ja täällä ei oo sit enää yhtään mitään. Ai! Kun bovaa mua! Ei bovaa! Ei! Paha! Paha bovaaja! Ei bovaa! Ai bovaa minua! Ei! Enderpearl, yes. Minä kuule menen hänen luoksensa No en menekään. Mulla ei oo edes chestplatea. Noniin. Ai. Oh yes! Kohta diamond fullit. Tai sitten mä voin tehdä näin. Ja syödä tämän. Onko mä vielä chestplate itselläni? Tästä jostain chestistä. No niin, tosta. Ai. No niin. Me tehdään kuule jätkä semmonen juttu. Ai, älä edes povo. Mä tulen tänne saarelle. Ei! No.
selvisin, mitä hitto? Mä selvisin. Oi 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 oi. Mennään uuteen. Nyt ei, kukaan ei povaa mua. Hyvä, hyvä, hyvä. Tässä saattaa ehkä olla pikkusen pitkä jakso, mutta ei saattaa. No niin. Ja nyt se miekka. Nyt mä en enää sano Pertti. Ja mulle toi iskubovi. Täällä. Yes, Enderpearl. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Onko lisää arveita? Joo. Onko Enderpearl nyt sille vikalle saarelle, joka on, mä en edes tiedä missä se on. Mä en edes tiedä missä se jätkä luuraa. Hei sä oot! Where are you? Where are you? Where? Ai. Hetken. Ui, mä en halua. Ei niin. Ei nyt tolla. Vere. Mites jotainkin? Vere. Are. Juu. Ai sä oot siinä! No. Ei! Minähän en mene! Minähän... Yes! Me voitettiin! Yes! Me voitettiin! Eli se oli semmonen matsi taas tällä kertaa. Huomenna nähdään. Tänään ei tule uutta matsia. Anteeksi vain. Koittakaa kestää taas ja taas ja taas huomiseen. Nähdään huomenna. Tai ylihuomenna. Tai joku päivä. Joten se olisi varmaankin. Moikka!